pyörimään samassa. Kun on puhuttu aukko, niin tästä kyyttyä. Minä tein hoitaa tämän, niin minä kohta tulen. No niin, kuitti, ootellaan tää. Onko minä pistetty tuonne pänkälle jonnekin pystyyn? Pöistähän ei tarvi sitä Elikkä ootko niin vaihtanut pyttyä? Se on vakiita. Se on niinku alkuperäisen kopio. Joku kiinalainen, en minä et. Joo. Onkos kaasari alkuperäinen? Aha se. Onko siihen niin suurennettu aukkoja noita? En minä tiedä. Et tiedä. Paljonko sinun mielestä tämä kulkee? Sitten 60 varmaan. Kyllä se vähän piirrettävä onko vakiitu. Niin. Vakiina aika. Kaksi päällä kulki tuossa 70 noitti perässä. No minä en näe kyllä merkkiä. Alamäkkeen vaan meni. Todennäköisesti tämähän on ihan taajama-alue. On tämä taajama. Kyllä se näin. Taajama-alue ja Mikäs se on se rekkari otettu ylös?